4. päivä alkoi, kello on 8:36 aamulla. Ihan hyvä lämmin keli. Ei ole liian kuuma tällä hetkellä. Menossa peliareenalle pelaamaan päästä kuppiin. Sitten saa taas koko päivän levätä, jos voittaa. 4. pelipäivä tilanne on tämmönen, että pelit pitäisi alkaa 9:30, puoli tuntia ennen sitä pitää olla pelipaikalla ja nyt kello on 8:40 aika lailla. Ja no, ovet on vielä kiinni. 20 minuuttia pitäisi olla siellä, mutta mitä se on mahdollista, jos ovet on kiinni. Tää on toki ainoa pääsy, missä pääsee sisään. No, oli se pakko kääntyä, mennään tankkausasemalle vähän lataamaan ja mitä kaikkia siellä ottamaan ja käymään vessassa. Ei vaan päästy sisään. Aika muista pelata jalkapalloa tähän keliin. Täällä on nyt 27 tai 28, mutta kohta nyt kyllä 30 tulee pikkuhiljaa. Täältä löytyy kuuluisia magneetteja jääkaappiinkin. Näitä on tässä vaikka kuinka paljon, varmaan kuin 5. osastokin pelkkiä magneetteja. Omalta osaltani tää pelipäivä on ohi. 5-0 voitto tuli. Taas yksi lämpöpeli lisää ja nyt 64 kubissa ollaan, joka alkaa huomenna sitten aamulla. Tänään pelataan vaan voittajan karsinta ja hävien puoli ja karsinnat. Siinä kestää vielä aika kauan, joten pääsee ottaa rennosti ja vähän suomalaisia kannustamaan. Tällaiset täällä maisemat on hyvät, ostoksia löytyy vaikka kuinka paljon hyvällä halvalla hinnalla. Ja edes huomannut ne pohkeet. Sieltä vähän sadetta alkaa lähestyä. Saattaa tulla kova keli tänään. Vielä on ainakin aurinkosta, niin kerkeää uida. Vähän se ottaa aurinkoa. Oli kumminkin tänään jo pilvistäkin. Mutta oli ihan se jo aikakin. Nyt vaan uimaan. Nyt on aurinkorasvot tähän otettu. Käteenkin molempiin. No, nyt pitää suojella auringosta aika hyvin. Tervetuloa vieras Pilliuksesta. Se varmaan kannattaa vetäytyä 30 metriä taaksepäin. Joo. Tuosta olisi saanut hatsapuriin. No kotona on sitä vielä muu. Tuossa johtaa palloa joku minuutti, nyt saa sen kiinni. Meni joku tästä, ainakin tosta matkaa jahtotonnoista, kun se on toi venekin, siitä se alkoi suurin piirtein. Tämmönen tästä tuli. Siinä vähän kaasailee ukko. Nyt se päättyy. Kohta on 4. päivä ohi, kello on tasan 9. Vähän oli sadetta täällä, vähän jopa myrskyykin. Nyt se on vähän umpeutunut, mutta on sitä vähän sen täällä. Mutta ihan ainakin hyvä keli, silleen suotuisa. Ei ole niin kuuma eikä niin kylmä. Kato, kyllä siellä vähän salamaa tulee. Näin välillä käy, kun näitä myyjiä niin ei osaa englantia yhtään huonosti venäjää, niin tulee väärät tilaukset ja sitten joutuu kommunikoida vähän kännykän kautta. Nyt ollaan odotettu tilaus yli 20 minuuttia, niin ei ole vielä tullut yhdellä henkilöllä. Nyt se yrittää vääntää siitä, että milloin se tulee. Nippuahan se loppujen lopuksi. Juu, kyllä meni tää erä kumminkin. Vittu se oli meistä voittaa toi erä. Aika kova kyllä pussitus tää on.
Oho. Uhuh. Terve. Kontroa meni tää peli. Kontroa meni. Joo. Kohta 4. päivä on nyt ohi ja kohta pääsee lepäämään. Vähän oli rankka sade tässä yhdessä vaiheessa, mutta se on nyt ohi. Ja 2 suomalaista selviytyi kuppiin. Mä oon yksi niistä ja huomenna taistellaan kunnolla pudotuspeleissä. Palataan asiaan. Nyt on 5. pelipäivä käynnissä. Kuppivaiheet. Kohta alkaa omakin jo kuppipeli. Toiseksi viimeinen päiväinen lähtöä. Tästä oli aika nopea reissu kyllä. Tuntuu, että vasta tuli ja nyt on mennyt jo 3 päivää ihan näin sormen napsahduksella. Välillä burgeriakin. Kohta alkaa olla 5. päivä ohi. Nyt tuli äsken 6-3 voitto 5-0 johtotilanteesta ja sit selvisi ainakin nyt jotenkuten. Oli vähän rankka taistelu viimeisestä erästä kyllä. Vähän kesti, luulin, että kohta tää kairaa kokonaan, mutta selvisi siitä. Nyt pelaa yksi suomalainen 32 joukossa ja sit sen jälkeen aika alheitimäkin pääsin pelaamaan. Niin ei mut kun peukut pystyy, niin kohti viimeisiä päivän taisteluja ennen huomista finaalipäivää. Toivotaan, että selvitään. Oho. On niin paljon turisteja. Joka ilta on bileet. No, siinä on ainakin kovat bileet. Kaikki on vaan täynnä täällä. Ei ole yhtään vapaat kulmaa. En mä ottanut aikaa, mutta liian kauan. Itse kun on vähän häviötilanteessa, niin tuossa pelissä 7. On joo.
Чемпион. Он прошел эту игру. Ух, вот это победный ударчик, а? Согласитесь, друзья. You need the food and everything. Yeah, you also cannot eat. You understand what I mean? Yeah. So that's why all time we are. Koska jos on E350, niin se ei voi olla AMG. Siinä on koko batonni. MS-päättärijuhla täällä. Tuolla sisällä pääsee sitten syömään. Ja tossa on vieraitakin vähän mukana. Kato, kun... Tule! Hei, tule! Hei! Tule! Ei tää halua. Joo, tommoista listas. Tämmöstä tää vikapäivä on. Vähän rankkaa sadetta ja yksinäistä tuskasta kävelyä. Noin 400 metrin päästä niin viimeinkin. Siinä ne ovet on. Tätä tuli odotettu vähän kauan.
Voisin kuvitella tulla tänne ensimmäistä kertaa yksin. Olisi aika tuskasta löytää tätä paikkaa. Nyt ollaan kotiin saavuttu. Tämmönen paikka ennen lähtöä. Täällä oli ennen kamaa läjät täynnä ja nyt täällä on vapaata. Niin nyt tällaista paikkaa viettämässä ennen lähtöä. Kyllä. Noin. Sellaista sitten. Vikapäivä käynnissä. Saatiin jotenkin nukuttua. Nyt on aika pakata kamat sit kasaan ja lähteä menee täältä. Noin, siinä on valmiina sitten. Kamat kasattu ja matkalle menoksi. Aikamoista tarkistuksesta. Tuossa tarkistetaan aluksi passikin, että pääsee tänne sisään. Nyt pitää vielä läpäistä tää turvatarkastuskin samalla. Nää on eri maat ilmeisesti. Welcome on board this Turkish Airlines flight. We would like to draw your attention to the safety information signs and cabin crew instructions at all times. Enjoy your flight. Aikamoisia jonotteluja. Nyt mä tulin Georgiasta, niin piti uudestaan turvatarkastella. Taas on mielenkiintoinen tilanne. Viimeksi mulla oli lento Batumiin tästä paikasta. Nyt mulla on samassa paikassa lento, mutta nyt Helsinkiin. Tuossa on muuten sama paikka, missä mä lähinkin lentokentälle. Sama portti 42, sieltä mä tulinkin takaisin. Aika sattumaa kyllä tällä kertaa arpa toimii. Nyt on aika analysoida tulosveita tuosta Pyri-CM-kisasta, mitkä just äsken päättyivät. No, sijoitus loppujen lopuksi 17. 14 pelaajan joukossa. Ja peli oli semmoista ihan ok tekemistä, kumminkin pelaa tällaisia parhaimpia pelaajia vastaan. Eikä ikinä pelaa Pyristä, niin kyllä se vähän näyttäytyy siinä, ettei pääse ihan omaa täydellistä peliä vetämään. Mitä pystyy. Toki maiksi oli vähän ja sitten sitä paitsi ei se laji ole niin tärkeä, koska ei sitä voi ammattiuraa silleen rakentaa, että voi sen elantoa sillä tehdä. Niin käytiin koittamassa siinä. Koitettiin mitä pystyttiin ja tällä hetkellä siellä 17, että se oli semmoinen asteikolla 0-10-7 arvioin. Olisi voinut käydä helpompikin pelaaja, mutta nyt ei sitä sattunut, nyt oli vaikeampi pelaaja. Nyt valmistaudutaan kohti jenkkireissua, mikä alkaa tässä alle 2 viikon päästä. Pakataan kamat, valmistaudutaan siihen ja
Katsotaan mitä tulokset tulee siellä näyttämään. Mulla tässä kaikki. Nähdään ensi videon parissa. Se olisi hyviä viikonloppuja ja moro!